Valintoja. Reaalimaailmassa niitä on turhan paljon ja seuraamuksiakin päätöksistä lankeaa. Mutta koska ihmiskunta tykkää kiusata itseään, valinnat on sisäistetty tietysti myös kuluttamaamme viihteeseen. Lapsena roopesedän haarautuvat valitse reittisi -tarinat olivat about jännintä ikinä. Nyt valinnat värittävät videopelejä. Vapauksien antaminen pelaajalle on aina riskialtista ja raskasta puuhaa. Tarinalliset koukerot täytyy käsikirjoittaa, animoida ja niin eteenpäin. Oli kyseessä sitten muutamasta repliikistä tai tarinan kokonaisvaltaisesta haarautumisesta, puuhaa kyllä kehittäjille riittää. Pelaajana suosin tarinallisia vaihtoehtoja, varsinkin jos pelihahmon on tarkoitus samaistua. Lompaksin tai putkimiesten matkan putkimaisuus ei häiritse, mutta jos etualalla on dialogi ja ihmissuhteet, täysin typerät, vieraat tai mustavalkoiset vaihtoehdot rikkovat immersiota. Tässä tulee mieleen vastikaan pelaamani Katherine. Peli mässäilee valintojen merkityksellä, mutta jokainen Vincentin suulla puhuttu rivi vain heilauttaa vaakaa suuntaan tai toiseen. Toisaalta peli ei saa myöskään huijata. Jos liikutaan hyvä paha akselilla, esimerkiksi siviilien pelastamiselle tai teurastamiselle olettaa olevan tietynlaiset seuraukset. Infamouksessa tuotiin eteen klassinen pelasta rakkaasi tai joukko ihmisiä -tilanne, mutta silti valinta tuntui triviaalilta ja mustavalkoiselta. Toiseen hahmoon on jokin side, toinen kuppi kannattelee kasaa kasvottomia polykoneja. Pelaaja tietää, mitä kullekin pelitavalle odotetaan. Jännän äärelle päästään, kun pelaajalle annetaan vaihtoehtoja, jotka pohjautuvat puhtaasti pelaajan mieltymykseen. Kuka kuolee on klassinen esimerkki niin Mass Effecteistä kuin Telltalein viimeaikaisista tuotteista. Ratkaisuja, joilla on väliä vain pelaajalle. Ratkaisuja, jotka kantavat hedelmää läpi pelikerran, mutta joista peli ei välitä pätkääkään. Itse uskon vahvasti siihen, että jakautuvat tarinat voi kokea puhtaasti vain kerran. Heavy Rain on suosikki pelejäni, mutta silti olen nähnyt siitä vain sen yhden ainoan loppuratkaisun. Se oli minun pelikertani, minun valintani. Niinpä peruutan valintoja tai lataan edellisiä tallennuksia hyvin harvoin. Ainoa tapaus lähimuistista liittyy Tokyo Mirage Sessionin alkuvaiheille. Tuolloin päähahmon tuli luottaa tärkeä tehtävä jollekin sivuhahmoista. Tässä tärkeäksi maalatussa valinnassa klikkasin epähuomiossa väärää hahmoa ja kiirehdinkin lataamaan tallennusta. Toisella kerralla valitsin toisin, saadakseni kuulla valintani ehdottavan, josko kuitenkin antaisit homman tuolle toiselle. Että sillä tavalla. Mutta tarpeeksi minusta, annetaan mikkiä seuraavalle. Henry! He's awake! Hey you. Harvemmin tässä pelaajaiässä mitään suuria kokemuksia on peleissä tullut vastaan, mutta vuosi 2013 oli sellainen. Silloin nimittäin maailman putkahti yksi maailman parhaista peleistä, eli The Last of Us. Tuo pleikkarille tehty tunnekikkari nimittäin vaikutti herkkään mieleeni sillä tasolla, mitä en uskonut minkään pelin tavoittavan. Jo alusta lähtien pelin asenne oli erilainen kuin mikään, mitä olin aiemmin pelannut. Maailma on kylmä, brutaali paikka ja ihmiskunta on kusipäitä täynnä. Varsinkin kun paskaa osuu tuulettimen oikein kunnolla. Joelin ja Ellien matkaa läpi autioutuneen maan on kaunista katsella, mutta siihen kauneuteen verhoitui ajatus koko ajan paranevasta ihmiskunnasta. Lähdin pelaamaan peliä hollywoodimainen kiilto silmissä. Jossain siellä kaukana pelin takana siintää kaikille parempi tulevaisuus, kun peli loppuu. En edes huomannut sen aikana, että kiinnyin hahmoihin ennennäkemättömällä tavalla. Kun eräässä pelin kohdassa Eli sai kohdata lihakirveen, olin oikeasti hämmentynyt ja vähän peloissani. Miksi he tekevät näin? Miksi juuri minun Ellielleni? Kun pelaaja vanhenee, on helpompaa samaistua toisen osaan ja varsinkin lapsiin kohdistuneisiin asioihin suhtautua aivan eri tunneskaalalla. Tämä periaate toimii siis myös peleissä. Lapsia kohtaan on käytössä aivan eri logiikka. Uhkasi itseä tai koko ihmiskuntaa sitten millainen tuha tahansa. Siksi tämän jakson valintana itselleni on The Last of Usin loppukohtaus, jossa Eli makaa selällään leikkauspöydällä tarjoten kirurgin käden kautta pelastusta koko ihmiskunnalle ja ihmisyydelle.
Jouduin pelaajana valinnan eteen. Tapanko henkilöhahmon, jota oli suojellut monen illan ajan, taistelen tuntematonta uhkaa kaupungista ja vuodenajasta toiseen, vai annanko ammattilaisten tehdä tehtävänsä ja pelastan osaltani koko ihmiskunnan? Itse päädyin siihen, että annan heidän viipaloida sen pikkukittisemän hiipanan, mutta eihän se sitten ollutkaan vaihtoehto. Perkele. Paskaa pelisuunnetta. Fucking animal! Carrie, shut the hell up! Shepard did everything right, more than we could have hoped for. Saving the Citadel, but leaving the Council to die. Humanity's place in the galaxy is stronger than ever. Vaikeimmat päätökset peleissä. Vaikeinta oli varmaan edes ylipäätään päättää peligenre tätä jaksoa varten. Ideoita poukkoili niin jumalattomasti jatkuvasti päässä, ettei tiennyt mistä ottaa kiinni. Ja pelkästään Mass Effect-saaga on täynnä näitä tarinaa haaroittavia ja pelaajan sekä kumppaneidensa elämään vaikuttavia päätöksiä, että niistä saisi jo oman ohjelmansa. Kun tätä toimeksiantoa lähdin miettimään, olin kahden vaiheilla, kerronko mahdollisten spoilereiden kerran yksittäisistä päätöksistä peleissä, vai kerronko yleisimmin niiden vaikeudesta. Vai kenties kerronko niistä lukemattomista kerroista, kun näennäisesti yksinkertainen valinta onkin muokannut koko pelin tarinan aivan uuteen uskoon. Molempi parempi, niin kuin sanontakin sanoo. Tuskin tulee yllätyksenä kenellekään, että tarina on allekirjoittaneelle todella tärkeää, jopa ehkä pelimekaniikan ja varsinkin grafiikan edelle kiilaavana tekijänä. Siksipä luettelen tässä vain puhtaasti tarinavetoisten pelien pelaajalle eteen tuomat valintatilanteet. Kuten sanottu, on Mass Effect-sarja täynnä valintoja, jotka muokkaavat pelikokemusta oleellisesti, ja jo heti kättelyssä sarjan ensimmäisessä osassa on vaikea valinta tehtävä. Caden vai Ashley? Tässä vaiheessa et juurikaan vielä tunne kumpaakaan, mutta toisen on kuoltava. Tämän tyylinen tarinankerronta on omiaan koukuttamaan, jatkamaan ja maalaamaan jatkon tapahtumia, sillä jostain on valitettavasti pelisaagan edetessä pakko luopua. Ja se sattuu joka kerta. Myöhemmin on myös tehtävä päätös jopa romanttisen kumppanin suhteen. Kaikista tykkää, mutta vain yhden kanssa pääsee vällyjä tuulettelemaan. Mass Effect myös mittaa valintojasi ja moraalikäsitystäsi kertomalla selkeästi mittareilla, oletko hyvis vai pahis, Paragon vai Renegade. Mutta tekee sen melkoisella liukuvärjäyksellä. Valinnat ovat harmaan sävyjä, ei puhtaasti valkoista tai mustaa. Samankaltaista dilemmaa edustaa Quantic Dreamin loistavat tarinapelit Fahrenheit, tai toisaalta nimeltään Indigo Prophecy, Nomad Soul ja Heavy Rain. Pelit, joista päätökset eivät ainoastaan muokkaa pelin kulkua, vaan oleellisesti vaikuttavat saamaasi kokemukseen siitä, sekä jopa muokkaavat itse tarinaa. Näin ollen jokainen pelikerta tuntuu tuoreelta. Mutta varmaankin päällimmäisinä vaikeina valintoina on silti pakko nostaa ne lähes triviaaleilta tuntuvat valinnat, joihin heräät vasta paljon myöhemmin. Ne valinnat, joita et edes mieti, ennen kuin joku iso tarinakohta väläyttää lähes perhosefektimäisesti, ja saa ajattelemaan, ai hitto, sen olisi voinut tehdä toisin. Näihin kuuluu ehdottomasti muun muassa, mutta ei ainoastaan, Deus Exin, siis sen alkuperäisen siis, ihan ensimmäinen valinta, tappavaa vai nukutusnuolta. Samoin muun muassa System Shock 2 haarautuvat hahmorakennusvalinnat vaikuttavat todella oleellisesti pelikokemukseesi. Vaikeita valintoja, mutta sitäkin antoisampaa tarinaa. Vai onko? Commander Shepard has been recovered. The Lazarus Project will proceed as planned.